Reidar Särestöniemi oli lappilainen taiteilija, joka tunnetaan värikkäistä, suurista maalauksistaan, joissa aiheena oli lappilainen luonto ja sen eläimet. Särestöniemi maalasi ja eli kotitilallaan Kittilän kaukosessa, jonne pääsi ainoastaan jokea pitkin. Tietä Särestöniemen tilalle ei Reidarin aikana vielä ollut. Särestöniemellä oli eläessään suuri huoli arktisen alueen selviytymisestä. Hänen teoksissaan ja niiden nimissä on luettavissa hätähuuto Lapin luonnon puolesta. Särestöniemi pakeni talvea ja pimeyttä etelään. Maalaaminen vaati valoa ja Kaamoksen pimeys aiheutti pelkoa ja ahdistusta. Vasta vanhemmalla iällä Särestöniemi alkoi olla sujut talven kanssa, mikä näkyy esimerkiksi maalauksissa, joissa koivikot peittyvät valkoiseen lumivaippaan. Kuun sirppi, joka loistaa maalauksessa taivaanrannassa kallellaan, kuvastaa sitä, että arktisella luonnolla on vielä toivoa. Lapsena Reidar vietti paljon aikaa pihapiirinsä eläimiä tarkkaillen. Särestöniemen suojassa eläimet olivat Reidarille tärkeitä ystäviä. Kerran hän kiinnitti käsivarsiinsa siivet, rakensi korkean ruohikon suojiin itselleen pesän, johon hän keräsi kiviä, ikään kuin muniksi, joita hän hautoi. Reidar suojeli ja puolusti pesänsä raivokkaasti sähisten ja siivillään uhitellen. Särestöniemen maalauksissa on usein eläinhahmoja. Toisinaan ne ovat selkeästi eläimiä sellaisinaan, kuin ne voi luonnossa nähdä. Toisinaan maalausten eläimillä on epätyypillisiä piirteitä, kuten esimerkiksi paksut mustat viikset tai punainen parta. Eläimistä tuli maalauksissa satuolentoja, jotka kertovat maalarin omista tunteista ja ajatuksista. Särestöniemen maalauksissa näkyy pohjoinen luonto, jonka keskellä hän eli. Vuodenajat vaihtelevat ja taulujen väriloistossa voi nähdä syksyn ruskan, keskikesän öisen auringon, talven lumiset maisemat sekä kevään jäiden lähdön. Siitä ajatuksesta, että Reidar rakasti valoa, syntyi valomaalaustyöpaja, johon teidät seuraavaksi ohjeistamme. Valomaalausta varten tarvitset seuraavat välineet. Pimeän tai hämärän tilan, kameran, erilaisia lamppuja ja kamerajalustan. Tässä on esitetty kameran asetusten arvot, jotka voit kopioida omaan kameraasi. Kameraan asetettu valotusaika määrittää sen, kuinka kauan sinulla on aikaa tehdä maalausta. Isoherkkyys säädetään mahdollisimman pieneksi. Liikuttele valoja kameran linssin edessä siten, että maalaat valolla. Ajattele, että kädessäsi oleva valo on pensseli. Mieti Reidarin maalauksia, Lapin maisemia, eläinhahmoja ja niiden muotoja. Jäljittele muotoja liikkeilläsi. Maalauksen voi toteuttaa yksin, mutta näyttävämmän lopputuloksen saatte, kun maalaatte porukalla. Kokeile maalata useampi maalaus, jotta pääset haluamaasi lopputulokseen. Mikäli haluatte, voitte jakaa lopputuloksen Särestöniemen museon kanssa seuraavien ohjeiden mukaisesti.